Ja tässä on kuva sitten tältä vuodelta 2015. Tämä kuva mä sain tuolta Sotkamo-lehdestä Anne Salmiselta, kun bongasin tämän muistokiven paljastuksen. Harmitti, että ei ollut tietoa siitä. Olisi varmasti Oulun seudut tultu myös. Sehän oli täällä Sotkamossa juuri samaan aikaan pidettävien herännäisjuhlien aikana. Oli armottoman kylmä ilma, edellisenä päivänä vesisade, seuraavana päivänä sama juttu, mutta tänä päivänä kun tätä kiveä paljastettiin, oli tämmöinen aurinkovaisteinen keli. Ja sinne juhlien järjestäjien puolelle kylläkin käsittääkseni, mitä keskusteltiin Karin kanssa, tieto meni, samoin silloisen kirkkoherran Marinin kautta, mutta jostakin syystä sieltä ei se tullut sitten väkeä, vaikka se asetettiin kelloajallisesti ihan mukavaan aikaan, sopivaan aikaan. Siellä oli muutamia henkilöitä, jotka oli siitä juhlaväestä saanut asiasta tiedon ja olivat sitten paikalla. Mutta niissä sääoloissa ja se, että suuri osa siitä juhlien osallistujistahan eivät ollut sotkamolaisia. He eivät tienneet, että missä se on, kun juhlat oli tuossa koulun pihalla. Aivan. Ja hautausmaa on vielä paremmalla paikalla, mutta se on eri paikassa. Justiis. Näin mä olen sen tulkinut. Kyllä sinne Kari hoiti tiedotuksen. Joo, kyllä. Tosiaan niin kiva, että sitten pääsi jäljille kuitenkin niin kuin tästä muistokiven paljastuksesta. Siinä on sitten tälle herännäisliikkeen periaatteiden mukaisesti vaatimattomasti tämä sukuluettelo tuossa kivessä myös. Just. Se on sulla kiven takaosassa siellä seinässä semmoinen teksti. Tarkoitus on huomenna käydä tutustumassa myös tuohon kiveen. Eli tässä mun esityksessä nyt tullut hirveän pintapuolisesti asioita, jotka on semmoisia tärkeimpiä, jotka tämmöiseen lyhyen aikaan voi niinku ottaa. Hirveän paljon olisi semmoista pikkutarkkaa tietoa, jotka tulee sitten siihen kirjaan. Ja paljon, jos mä nyt tässä vielä alkaisin ottamaan tästä nyt esille jonkun tietyn asian, niin voisi mennä pikkusen aikaa. Mutta mä toivon, että kuitenkin semmoinen tietty lanka, että tästä kainuulaisista Janssoneista, eli on tultu sieltä tavallaan, pitäisikö nyt, että pitäjän raja, olisiko se siinä Kiuruveen ja Paltamon välillä. On hypätty sinne Paltamon puolelle, josta on sitten lähdetty leviämään nimenomaan tämmöinen Sotkamoon, Kajaaniin, Ristijärvelle, Ouluun ja sitten paljon laajemmin. Mua itseäni on niinku kiinnostanut justiin se, että niinku tiettyä ikään kuin tulleen, että mistä minä olen tullut, haluaa tietää sen reitin. Ja tässä, ainakin tässä mun matkassa, niin on tullut selväksi, että mistä on niinku tullut. Ja toivottavasti niinku omatkin lapset sitten jossakin vaiheessa ymmärtää, että mistä niitä juuria voi kateilla. Ja mikäpä sen paremmat on juuret kuin tätä Kainuusta. Eli Pentti kertoilee lisää omasta sukuhaarastaan. Niin kuin huomaatte, niin täällä on Janssoneita, Janhiloita, on Jansaa, Kärkkäisiä. Eli tämä nimi on saanut monenlaisia muotoja, mutta verilinkki yhdistää. Olisiko teillä multa nyt kysyttävää tässä vaiheessa? Ja mä toivon, että sitten siinä vaiheessa, kun Penttikin on puhunut omaan puheenvuorossa, niin syntyisi jonkinlaista keskustelua, kysymyksiä.
kertoisitte kaikenlaisia asioita omasta näkökulmastanne tai kysyisitte, että jos osaa vaan vastata, niin mielellään vastaisin. Minulle oli tähän kirjaan, kun katsoin tätä Sotkamo-seurakunnan 300-vuotismuistoa, niin ainakin ihan uusi yllättävä tieto tämä hyvin taitava eläinlääkäri, että kuinka paljon siihen olet törmännyt. Tämä on siis kirkonkirjoista otettu lainaus. En ole törmännyt yhtään missään, että olisi eläinlääkäri ollut. Mä epäilin, että on painovirheestä kysymys. Nyt muistetaan muun muassa ne suuret nälkävuodet 1860-luvulla, jolloin herännäisliike sai uuden nousukauden. Ja täällä maaseudulla oli, nyt puhun niin kuin vaikkapa Kuopiosta katsottuna maaseudulla, tässä meillä ei ollut papistoa, ei ollut lääkäreitä, ei ollut kaikkein vähiten eläinlääkäreitä. Oli Oulussa veikkaapa lähin varsinainen eläinlääkäri, ellei sitten Kajaanissa ollut tilapäistä juttua. Mutta meillähän oli valtavat määrät eri kylillä koko Kainuun alueella monen sortin taitajata ja tietäjätä. Ja sitä kautta niin minä uskon, kun se on tuolleen kirjoitettu tuohon kirjaan, että Pekalla on ollut tietoa ja osaamista, koska elämähän riippuu eläinten hyvinvoinnista. Niin osata hoitaa näitä eläimille syntyviä vaivoja. Se, että siinä on nimike eläinlääkäri, niin se on harhaanjohtava. Ei varmasti ollut suorittanut tutkintoa mikään valtakunnan yliopistossa. Meillä ei edes ollut yliopistoja sillä tavalla, että tuohon aikaan, että olisi pystynyt eläinlääketieteellisessä opiskelemaan. Se olisi pitänyt olla Ruotsissa siinä käydä. Tai Pietarissa. Mä yhdyn tuohon, että hänhän toimi räätälinä siellä Paltamossa, niin syystä, että se räätäli ammatti, vaikka hän oli tavallaan niin kuin pitäjän lääkärinä, niin se ei elättänyt sitä perhettä. Ja hän osti maatilan ja alkoi viljellä maata, ja siihen aikaan joka maatilallahan oli eläimiä. Ja voisi ajatella, että just on täytynyt oppia kantapään kautta tietyt asiat. Niin kuin oli joka kylällä kansanparantajia, niin kyllä, että siinä mielessä niin varmaan on osannut tätäkin puolta hoitaa, mutta että virallinen eläinlääkäri ei kyllä ollut. Joo. Silloin Pekan aikaan täällä Sotkamossa oli nälkävuosien jälkeen. 1867 kuoli kirkkoherra Ståhlberg, joka ei oikein kannattanut herännäistä, niin hänen jälkeensä tänne tuli kirkkoherraksi Reinhold Helander, joka taas vastaavasti oli voimakas herännäispappi. Semmoinen ankara ja kylläkin oikeudenmukainen, mutta kansa vierasti arasteli kääntyä sen kirkkoherran puoleen. Ja kirjallisuudessa kerrotaan, että kääntyivät mieluummin maallikkosaarnaaja Per Janssonin puoleen niin hengellisissä asioissa kuin varmaan myös näissä muissa käytännön asioissa, joissa tarvitsivat apua, niin se puoltasi sitä, että myös eläinten hoidollisissa asioissa hän on osannut. Kyllä, ja varsinkin kun hän oli kuuntelevainen, tekeväinen ja siis sitä oppineisuutta täytyy olla muutakin kuin sitten tämä herännäisyys. Sitä kertoo jo se Oulun reissun jälkikirjoittelut, mitä mä olen lukenut. Hänen varmasti luotettiin asiassa kuin asiassa. Ja siihen aikaan oli niin kuin pakko ottaa selvää ja ei ollut lääkäreitä lähimailla, jos ajatellaan, että minkälaiset kulkumahdollisuudet oli. Ei ollut teitä eikä muutakaan
tämmöistä niin kuin nykypäivän kulkemiseen auttavaa verkostoa, niin täytyy opetella erinäisiä asioita, että pystyy elämään näissä olosuhteissa, mikä silloin 1800-luvullakin vallitsivat. Minua kiinnostaa, että pitikö paikkansa, että Per Jansson oli 3 kertaa aviossa? Ja kuka oli ensimmäinen vaimo? Pieni hetki. Koska 2 seuraavaa on tiedossa. Ja sehän on mielenkiintoinen, että Henrik Trastilla ja Per Janssonilla oli sisarukset, Junkkarin sisarukset vaimoina. Kyllä. Katsotaanpas, niin me ulkoa osaa tässä muutama tuhat nimiä, niin täytyy aina luntata. Pekalla mun tietojeni mukaan on ollut 2 vaimoa. Meidän tietojen... On mainita, että olisi 3:skin, mutta mulla on eri seurakunnista niin kuin, nämä selvitykset, mutta merkintöjä vaan löytyy kirkonkirjasta 2 vaimosta. Niillä monemmilla on tieto, että hän meni Liminkaan, mutta minun tiedoissa on siinä sellainen aukko, josta ei tiedetä missä hän oli. Oliko hän silloin ensimmäisen kerran naimisissa, mutta sitten on se epäselvä, että oliko 2 vai 3 vaimoa. Pekka ei ollut vielä naimisissa, kun lähti sinne. Niinpä niin, mutta menikö naimisiin? Meni naimisiin, kun tuli sieltä. Elikkä kun hän... Mutta Limingan seurakunnasta ei löydy jälkiä hänestä. Joo, ei löydykään. Ja tätä on mä oon etsinyt sieltä Oulusta ja sieltä Limingan seudulta. Niin siellä ei niin ole minkäännäköistä merkintää tosiaan. Ja minusta se oletus voi olla semmoinen, että hän on tullut Ouluun räätälioppiin, mutta hän on voinut majoittua Limingassa, koska siihen maailman aikaan kuitenkin Oulu ja Limingan välillä oli hirveän paljon liikennettä. Ja monet niin kuin majoittu siellä Limingassa. Saattoi olla joku tuttu, jonka luokse pääsivät asumaan. Ja tämä on niin kuin yksi semmoinen vaihtoehto, joka mulla on noussut niin kuin vaihtoehdoksi. Koska tosiaan siellä Limingasta ei minkäännäköistä tietoa ole siitä Pekka Janssonista, että hän olisi siellä asunut. Ensimmäisen kerran hän meni naimisiin, kun palasi sinne Paltamoon. Tutustui siihen Anna-vaimoonsa. Asuvat tämä oli tämä mennyt ulkoa muista, Flander, kun se oli tämä nimismies. Tämä Anna oli siellä piikana tässä talossa, jossa Pekka majoittuu, ja he tutustuivat siellä ja sitten Paltamossa menivät naimisiin. Itse asiassa niin tuo toinen vaimo, Greta. Kirjoilla, mistä olit lähtenyt opiskelemaan. Siinä voi olla tietysti joku tämmöinenkin selitys, koska lähtökirjahan olisi pitänyt täältä Sotkamosta saada, jos olisi oikeasti kirjattu. Hän ei nimittäin muuttanut Sotkamosta, hän asui silloin Paltamosta. Mutta kuitenkin, että jostain olisi pitänyt olla joku. Siitä on muuten tehty muuttokirja. Mulla on päivämäärätkin siitä, että hänelle on annettu se muuttokirja, että hän on muuttanut Ouluun. On olemassa. Siellä päin ei ole kirjattu tulleeksi. Joo, ei ole. Lähteminen on merkattu. Entäs vielä? Jos ei ole nyt tässä vaiheessa kysymyksiä, niin minä luovutan Pentille puheenvuoron. Kiitos.
tänään kiinni, jos tässä hiiri toimisi. Minä huomaan, että Anja on oikea sukututkija. Hän perustelee lähteinä kirkonkirjat. Nyt netissä on paljon ja on helppo kopioida, kun siellä on näitä sukuohjelmia ja geni ja mitä kaikkea. Mutta minulle on oikeat sukututkijat sanonut, että ei pidä luottaa niihin eikä pidä kopioida suoraan toisilta, jos ei tiedä lähteitä varsinkaan. Et pitää aina hakea se muun muassa kirkonkirjoista tai muista todistuksista. Kyllä, ja nythän on, että... Tarvitko Pentti tätä? Tarvitko Pentti tätä? En. No niin. Kansallisarkistostahan löytyy nyt hyvästi kaikennäköistä tietoa, mutta sekin on 100 vuotta vanhempaa, että uudempaa ei vielä saa. Mehän vietiin täältä Sotkamosta tuonne maakunta-arkistoon Ouluun, vaan meillä ei ole täällä enää itsellä muuta kuin nämä Joo. kopioidut. Ne vanhat kirjat on Oulun maakunta. Kyllä. Sen verran vielä voisin mainita tuosta Pekka Janssonista, kun on sanottu, että häntä on jäänyt kirjeitä. Ja mä oon nyt mettästänyt, mä oon saanut Kaarlo Arfmannin nimen, historioitsija, ja on nyt ollut hänen kanssaan yhteyksissä, ja hänenkin mielestään tämä tieto näistä kirjeistä perustuu tämmöiseen suulliseen tietoon. Mutta mä oon päässyt nyt sen verran jäljille ja mulla on tarkoitus käydä tuolla Oulun maakunta-arkistossa, että jos niitä kirjeitä on, ne pitäisi löytyä sieltä. Nähtäväksi jää, että onko niitä. Sitten julkaiset kirjassa niitä, niin ne pitää kaikki lukea. Semmoinen olisi tarkoitus, jos niitä löytyy. Kiitoksia. Minun nimeni on Pentti Janhila. Olen aivan syntyperäisiä sotkamolaisia. Varmuuden vuoksi olen 2 ollut vakinainen Sotkamon asukas. Ensimmäiset ikävuodet 0–19 ikävuoteen ja toiset 15 vuotta vuodesta 1996 vuoteen 2011. Ja tämän parempaa paikkaa en näillä maailmankiertämisretkilläni ole oikeastaan löytänyt kuin Sotkamo. Tässä on jotain semmoista erityistä. Tosin on hyviä paikkoja muitakin. Tällä hetkellä asun Haminassa vaimoni kanssa. Minulla on 3 lasta. 1 Jyväskylässä, 1 Helsingissä ja 1 Vilniisissä ja 3 lasten lasta. Eli tälleen tämä sukupuu kasvaa edelleen. Varsinaisessa ammatissani oli sanonta tiedon hankinnasta, että kun olet antanut tehtävän hankkia tietoa jostakin asiasta, niin varmistu siitä, että saat sen tiedon vähintään 2, mieluummin 3 toisistaan riippumasta tietolähteestä, jotka ovat todennettavissa. Tällöin voit ruveta arvelemaan, että tiedossa saattaa olla jotain perää. Tämä on erittäin hyvä ohje. Ja mielelläni näkisin, että myös tästä meidän suvustamme tämä jatkumo tiedosta saadaan sillä tavalla, että se on todellakin keskeisimmiltä osiltaan todennettavissa varmoista lähteistä, mielellään 3, toisestaan riippumattomista. Sitten ne muut tiedot, niin ne voidaan sitten otsikoida, että nämä ovat epävarmoja, tarinoihin perustuvia, pohjautuvia ja ne täydentävät sitä. Ei niitä pidä hukata, niitäkään tarinoita. Nyt minä tuon esimerkin tästä omasta sukuhaarastani tähän äskeiseen. Kiitoksia erittäin valaisevasta esityksestä. Ja eli Janhiloitten sukuhaara.
lähtien sieltä Pekasta. Eli nyt tässä käsitellään maallikkosaarnaaja Johan Janssonia, joka syntyi Sotkamossa 7.12.1854. Niin ikään maallikkosaarnaaja Johan Janssonin pojaksi, eli isällä ja pojalla oli sama nimi. Ja nyt kyseessä oleva Jussi Jansson edusti siis herännäisliikkeessä 3. polvea, eli tämä Jussin isä oli sitten tämä Pekka Jansson. Eikö ole yksinkertainen? Juuri näin. Mutta yhteistä näille nyt on, että he kaikki edustavat herännäisliikkeen maallikkosaarnaajia. Tämä Jussi, joka on nyt nuorin tässä, oli minun isoisäni isä. Ja hän asui tuosta Kaittaisalmen ohi, kun mennään, ja tulee 4 kilometrin päässä Kuohuvaara-niminen tila. Hän asui tätä tilaa. Oli muuttanut siihen, siellä, kun Pekka asui Kaikkolassa. Ja tällä tavalla siinä muotoutui sitten se Karppalan kylä, jossa on 2 eri sukuhaaraa. Siinä Kaikkolan kylällä on Pekan jälkeen sitten Nurkkala ja Erola. Eli siinä muotoutui tämmöinen kainuulaisittainkin tiukahko kyläyhteisö, jotka olivat periaatteessa samaa sukua. Se, että minkä verran ne piti yhteyttä toisiinsa, niin se on sitten toinen juttu. Ja nyt on varmastikin syytä valaista tämän Jussin, eli Pekan pojan tämmöisiä sukulaisuussuhteita ja tehtäviä. Tämä kyseisen Jussin hautakivi löytyy tuosta kappelista hautausmaalla, siitä Pekka Janssonin muistokivestä. Kun katsotaan kappelista näin päin, kappelin selkäni takana, Pekan muistokivi tossa, niin se löytyy sitten niin kuin tuosta suunnasta joku 3. rivi. Ja siinä on vieressä sitten taas Taavetti Janhilan ja hänen vaimonsa Leena Janhilan muistokivi. Nämä ovat siinä vierekkäin, ne ovat olleet meidän suvunhoidossa. Toimiessani Sotkamossa kirkkovaltuuston puheenjohtajana sain ystävällisen seurakunnan myöntymään siihen, että se Jussin rapautunut kivi uusittiin. Se kivi uusittiin, mutta se metallinen laatta, jossa lukee saarnaaja Johan Janssonin kivi ja sitten nuo syntymäjakulimeja. Seurakunta oli siinä todella panostamassa niin, että tämä kivi saatiin, se oli murentumassa aivan kasassa. Pekka Jansson syntyi, niin kuin jo on monen kertaan tullut esille, 1803. Kävi Oulussa räätälinopissa ja tuli takaisin Paltamoon. Ja oli saanut sillä reissullansa sitten kosketuksen tähän herännäisliikkeeseen. Ja minun tietojen mukaan Pekka oli huonemiehenä Paltamon Sutelassa Härmänmäessä. Ja alkujaan hänen sukunimensä oli tämä Kärkkäinen, niin kuin on tullut erittäin monta kertaa esille. Ja sitten hän muutti minun tietojen mukaan isänsä etunimen mukaisesti nimensä Janssoniksi. Ja aloitti herännäisliikkeessä sielunruodollisen ja saarnamiehen työnsä Paltamosta. Yhteistyökumppaneinaan hänellä olivat sitten ristijärveläinen Matti Mikkonen, joka tuli myös esille, ja hänen anteeksipyyntöreissunsa Pietariin, joka venähti 5-7 vuotta. Sekin riippuu vähän, mitenkä siinä aikoja lasketaan.
Ja sitten Kajaani muuttanut Ruukin kirjurit Taraasta. Ja alueena oli Paltamo, Sotkamo, Ristijärvi ja Hyrynsalmi sekä osittain Kuhmo, eli Kuhmon läntinen osa. Tämä sillä tavalla, että nyt pitää muistaa, että pappeja oli armottoman vähän. Meillä oli Sotkamossa yksi pappi, Paltamossa oli samalla tavalla, Kajaanissa oli, Kuhmossa oli, jos sattui olemaan. Ja kuhmolaisethan oli taas niin kuin innokkaita rakentamaan oman kirkon. Siitä on jopa tehty tämmöinen näytelmäkin siitä kirkon rakentamiskuvasta. Siellä on, eli nuo ajat, niissä jos suinkin mahdollista, niin pitää hankkia mukaan tietoa, mitkä olivat yhteiskunnalliset olot, liikenneyhteydet, minkälaiset oli terveydenhoidolliset olot. Sitten pitää muistaa, että Suomi oli juuri vastakkain 1809 Porvoon valtiopäivillä julistettu Venäjään kuuluvaksi autonomiseksi alueeksi. Näillä on hyvin isot vaikutukset eri askareissa. Tästä Venäjästä, se oli ortodoksinen maa, mutta siellä annettiin meillä lupa olla sitten tämmöinen luterilainen. Ja Paavo Ruotsalaisen merkitys tähän sitten niin kuin herännäisliikkeen syntymiseen maassa, sehän on ehdoton, sitä ei kukaan ikuinaan päivänä ole kieltänyt. Tästä on muuten myös televisiosarja Paavo Ruotsalaisen elämästä, ja tuo piispa Ville Riekkinen esittelee siinä sarjassa Paavo Ruotsalaisen elämää. Sivumennen sanottuna minun lisäkseni kosketusta suvusta herännäisliikkeeseen on myös vaimollani, hän on suoraan alenevassa polvessa Paavo Ruotsalaisen jälkeläinen. Tuli vaan noin esille aivan sattumoisin sukuasioita selvitellessä. Ja tämä monessa yhteydessä esille tullut Missä Trast kyntää ja Jansson karhitsee, siellä minua ei tarvita, Paavo Ruotsalaisen sanonnaksi, sitä selitellään muuten monennäköisissä tilanteissa eri ihmisten taholta, että mitä se tarkoittaa. Minusta tämä tarkoittaa just sitä, mitä siinä lukee. Eli se Paavo totesi, että nämä on niin tomeria kavereita, että hänen ei tarvitse tulla, ja ne on niin kuin hänen näkökulmastaan luotettavia kavereita myös. Ja jos tämä katsotaan näin, niin minusta tuo teksti on hyvin selvä. Tämä on muuten sinne Pekka Janssonin muistokivessä tunnuslauseena. Tämä Jussin isä syntyi 1827, toukokuun 25. päivä, ja oli saarnamies. Ja muutti sitten tuonne Yli-Jormakseen, Kajaaniin. Ja täällä jossakin puheenvuorossasi tuli esille se Kajaanista muuttaminen Ouluun. Eli kun Kajaanin kaupunki laajensi alueitaan, niin tämä Jussi oli kerinnyt hankkia siitä näitä maa-alueita. Ja siinä oli iso maatila, mutta kaupunki tarvitsi maita, ja ne sitten lunastettiin Jussilta. Ja mä uskon, että tämä onnisti hänet päättämään lähteä Ouluun. Tämmöinen pikkuinen episodi tuossa jutussa. Sitten jansiot, joita me emme ole maininneet, niin ne ovat myös yksi näitä sukuhaaroja ja on Kajaanissa lähinnä vaikuttanut. Sitten tämä kyseinen Johan Jansson syntyi 1854 ja kuoli tuossa 12. heinäkuuta 2024. Ja jatkoi sitten tätä herännäissaarnaajien työtä edelleen alueena Sotkamo, Ristijärvi, Paltamo. Ja lähimpiä yhteistyökumppaneita olivat tämmöiset henkilöt kuin Kusti Huovinen ja Kusti Korhonen. Nämä ovat näitä alkuperäisiä
kainuulaisia minun käsittääkseni. Ja hänen vaimonsa nimi oli Kaisa Antin tytär Härkönen. Tuo Härkönen viittaa kovastikin tuonne Hyrynsalmen suuntaan tietyiltä osiltaan, nimittäin tuosta Erolasta muutti sitten 20 naista tuonne Ristijärvelle ja heistä tuli sitten naimisiin mentyään Härkösiä. Tällä aivan. Vai niin. Kiva. Ja heille sitten tälle Jussille ja tälle Kaisa Antin tyttärelle, heille syntyi 9 lasta. Nyt on semmoinen mielenkiintoinen juttu. Täällä Janssoneissa noin karkeasti ottaen on 3 eri sortin väkeä. On semmoisia, joille tulee lapsia vähintään 10, tai laskutavasta riippuen hiukan heiluu siinä. Semmoinen iso lapsilla. Sitten on semmoisia, jotka ovat täysin poikamiehiä tai vanhoja piikoja, niin kuin vanha sanotaan. Ja 3. on sitten tämmöisiä Maalimanrannan kiertäjiä, ja minä olen valitettavasti joutunut laskemaan itteni siihen porukkaan. Erolan Pentti taisi käydä kauempana, hän kävi Australiassa, minä en käynyt kuin Namibiassa. Mutta päivän tasa ja toisella puolella kuitenkin. Nyt herännäisliikkeellä on kaikkiaan koko 3 sukupolven aikana, kun otetaan se liike sieltä Pekasta tuohon Jussiin, moninainen merkitys Paltamo, Sotkamo, Ristijärvi-alueen väestön hengellisen elämän kehittämisen kannalta. Ja kun palautamme mieliimme tuon ajan liikenneyhteydet ja laajat seurakunnat ja kirkolle annetut tehtävät, muun muassa rokotuspuuha, joka pantiin lukkareiden tehtäväksi. Ja sitten annettiin hommaksi lukemaan opettele. Ja Aapinen tehtiin sitä varten. Ja sekin tapahtui lukkareiden hoitamalla. Ja sitten hiukka myöhemmin, kun rupesi tämä maallinen lainsäädäntö muotoutumaan ja yhteiskunta muotoutumaan, niin sitten niitä otettiin kirkolta pois, näitä velvoitteita. No, nämä maallikkosaarnaajathan tunsivat alueensa väestön ja saavuttivat sen luottamuksen juuri osaamalla puhua juuri sen väestön kielellä, aivan kuten sanoit tuossa jo muutama minuutti sitten, että he pelkäsivät tätä kirkkoherraa, ja vaikkakin hän suhtautui hyvin myötämielisesti herännäisliikkeeseen, mutta hän ei pystynyt puhumaan sitä kainuulaista kieltä, jota paikallinen väki ymmärtää. Ja eivätkä varmasti ymmärtäneet sitten kaikkia niitä elämän murheita, jotka vaikuttivat pieniltä murheilta, mutta ne oli sille meidän väestöllemme hyvin tärkeitä asioita. Tämä Pekka Jansson ymmärsi paikallisen ihmisenä ja hänen oma persoonansa, hiljainen, vaatimaton, joustavasti kuunteleva ja ottamalla selville keskusteleva, niin siitä se loksahti asiat. Tänä päivänä on koulutetut oli sanoa psykopaatit, mutta psykologit, jotka yrittävät hämmentää näitä ihmisen mieliä. No, yhteiskuntaa koettelivat tuolloin myös katastrofiainekset sisältäneet nälkävuodet. Tämä on semmoinen seikka. Meillä oli 2 nälkävuodet 1850-luvulla ja sitten 1867-68 todella katastrofaalinen nälkä, jota asiaa käsitellään monenlaisissa eri esityksissä ja eri yhteyksissä. Meillä Sotkamossa oli tuolloin väestöä noin 7000 henkeä. Koko valtakunnan väestö oli reilut 350 000, taisi jo lähennellä tuossa vaiheessa 400 000. Ja tästä 7000 ihmisestä kuoli nälkään 1000
1400. Siinä ei ole edes pilkkuvirhettä. 1400 ihmistä, kun vuosittainen keskimääräinen kuolijoiden määrä oli 120. Sen arvaatte, että mikä hätä ihmisillä oli ja miten heillä oli se Jumalan kaipuu ja korkeamman johdatuksen kaipuu ja kaikki mahdollinen apu, mitä mistäkin saadaan. Ja siihen näillä maallikkosaarnaajilla oli erinomainen tilaisuus sitten antaa sitä henkistä ja hengellistä tukea. Kirkko ymmärsi tämän varmasti, korkeasti koulutettu papisto, ja hyväksyivät sen, että he olivat apuna tuossa tilanteessa sitten hoitamassa näitä ihmisiä. Se, että siinä sitten oli semmoisia piirteitä, jotka eivät sopinut kirkon viralliseen kantaan, niin se on taas sitten semmoinen asia, johon kirkon pitikin puuttua. Niin, että homma pysyy järjestyksessä eikä se villiydy sitten erinäköisiin luulojen varassa tapahtuviin toimenpiteisiin. Herännäisliike tuon Pekan ansiosta se jatkui myös siinä laskukautena, eli 1850-luvulta sinne 1800-luvun alkupuolelle, jossa se sitten taas nousi. Ja senkin jälkeen on tämmöisiä pieniä nousukausia tapahtunut. Minun Haminan ykkösvaiheen aikana oli yksi pappi, joka tuli meille käymään, koputti oveen ja kertoi olevansa pastori se ja se eläkkeellä ja kysyi minulta, onko minä. Ja sanoin, että kyllä, ja isoisäni oli Taavetti. Ja sitten minä kutsuin hänet sisälle ja istuttiin juttelemaan ja hän kertoi, että hän on nyt herättelemässä tätä herännäisliikettä myös siellä Kaakonkulmalla, Haminan ympäristössä. Ja esitti ajatusta, että voisinko minä tämmöisten herännäissaarnaajien jälkeläisenä liittyä tähän hänen puuhansa. Minä voitin muotoilla nätin kieltäytymiseni, koska en kokenut sen silloisen virkaurani antavan siihen kovin paljon edellytyksiä. Tosin virkauranikin puitteissa hoidin myös tätä alaisiani ja heidän hengellisiä tarpeitansa ja sitten opasin sinne sotilaspastorin pakeen. Nämä kuuluu minusta myös tähän virkaan. Sitten tämä Jussi, josta se hautakivi on tuolla hautausmaalla, muutti Kuohuvaaraan tuohon Ristijärvelle menevän tien varteen 1875. Siis Kuohuvaaraan tuli silloin näitä Janssoneita. Ja se tila oli tämmöinen, nyt en muista sen ison tilan nimeä, josta se oli lohkottu. Joidenkin tietojen mukaan se oli valtion omistama tila, jossa sen Kuohuvaaran isännän tehtäviin olisi kuulunut sitten myös metsänvartijan tehtävä. Eli tässä tulee nyt hiukka kahta erilaista tietoa. Ja saattaa olla, että jompikumpi näistä tiedoista, tai ehkäpä nimenomaan tämä jälkimmäinen, se metsänvartijapuuha liittyy sitten tuohon Losontien varressa olevaan Kuohuvaaraan. Siellä on myös Kuohuvaaran niminen paikka. Mutta joka tapauksessa Jussi tuli tuohon Kuohuvaaraan ja rupesi asumaan sitä. Ja hän pääasiallisesti hoiti elantonsa, niin kuin Kainuussa tuohon aikaan oli vallalla tervanpoltto. Se oli se, josta pyrittiin vuolemaan mustaa kultaa. Ja hän rupesi tekemään näitä tervatynnyreitä ja hankki niillä sitten elantoa. Totta kai maanviljelys oli, mutta se oli pienempi muotoista. Sitten Jussille siunaantui lapsia.
semmoinen vaatimaton 9 kappaletta. 10. syntyi ja vaimo kuoli siihen synnytykseen ja lapsi menehtyi myös. Tämä oli hyvin tavanomaista tuohon aikaan meillä näillä kurjilla elämän edellytyksillä elettäessä. Ja näin hänelle jäi nämä 9, joista yksi oli sitten Taavetti, eli minun isoisäni. Ja Taavetti oli sitten tomera-sorttinen, niin kuin oli ollut aikaisemminkin suvun edustaja. Ja hän meni naimisiin Juurikkalahdesta kotoisin olevan Leena Korhosen kanssa ja sai 5 lasta. Tämä oli poikkeuksellisen pieni perhe siihen aikaan näillä seuduilla. Ja näistä 5 yksi on sitten minun isäni. Ja Taavetti osti sitten tämän Kuohuvaaran omaksensa. Sen pinta-alaa tuli olemaan silloin noin 6-70 hehtaaria, mutta tämmöisenä tunnon herännäisihmisenä hän antoi muun muassa Amerikoista takaisin tulleen kaverin uudelle perheelle, jonka hän perusti, eli oli niin kuin Taavetin vaimon veli. Ja tuonne Jataniemen tietä kun mennään, niin sieltä sitten antoi hänelle maa-ala. Nyt olen pyrkinyt tällä esitykselläni antamaan jonkunnäköistä tuntumaa siitä, mitenkä elämää nämä todelliset ihmiset oli, jotka olivat herännäispuuhassa. Jokaisesta sukupolvesta yksi aina lähti tälle herännäispolulle. Ja se, että nämä muistomerkit, niillä on todellakin merkitys. Ne muistuttaa ihmisiä, jotka liikkuu tuolla ja näkevät sen muistomerkin ja vuosiluvut ja nimet, niin ne muistuttaa siitä ajasta, jonka he ovat eläneet ja mitä kaikkea he ovat tehneet. Minusta on hiukan murheellinen juttu se, että näissä hautakivissä ei ole kuin nimi, ei ole esimerkiksi sitä ammattia, joka vanhemmissa kivissä on. Se antaisi sitten oman kirjoituksen. Siellä olisi opettaja ja maanviljelijää tietysti paljon ja yrittäjien todella kirjavasta joukosta se maininta. Mutta se on tämmöinen minun näkemykseni asiasta. Niin kuin tässä nyt on tullut pitkin matkaa selville, että suvussa on niin kuin näitä maallikkosaarnaajia paljon. Sitten suvun keskeltä nousee myös pappeja. Nouse seisomaan, että yleisölle päin. No niin.